Hei ja tervetuloa pieneen verstaaseeni. Nimeni on Patrick ja tänään käsittelemme tällaisia osia, eli asennusvalmista Slotfix-seinäsyvennystä Brado-yritykseltä. Haluan tänään esitellä teille tämän tuotteen ja näyttää, mihin kaikkeen sitä voi käyttää. Hauskaa katselua. Jos olet seurannut kanavaani viime vuosina edes vähän, mä tiedät, että olen silloin tällöin asentanut tällaisia syvennyksiä projekteihini. Useimmissa tapauksissa käytän siihen omaa ratkaisua kipsilevyistä, eli teen aukot kipsiseiniin ja rakennan sitten esimerkiksi profiileilla, laudoilla tai rimoilla oman ratkaisuni tähän seinään. Kun on ollut jonkin aikaa aktiivinen YouTubessa, saa myös jatkuvasti yhteistyöpyyntöjä sähköpostitse. Aina silloin tällöin tulee todella hämmästyttäviä pyyntöjä. Useimmissa tapauksissa ne liittyvät kyllä omaan alaani. Esimerkiksi monet lukulaitteet, joita minulle tarjotaan esiteltäväksi kanavallani. Olenkin joskus testannut yhtä. Olen kuitenkin sitä mieltä, että lukulaitteita voi kyllä joskus esitellä. Mutta 15 lukulaitetestausvideo olisi minulle jo todennäköisesti liian tylsä. Välillä tulee myös todella epäilyttäviä pyyntöjä, kuten esimerkiksi miesten käsilaukkuja. Joo, minusta se oli aika huvittavaa. Tai mitä minulle nyt taas tarjottiin, oli partakoneita. En ymmärrä ollenkaan, miten he päätyvät tarjoamaan niitä minulle. Ei aavistustakaan. Tällaisia pyyntöjä tulee meille aina uudestaan ja siksi valinta on minulle todella tärkeää. Mitä mä haluan näyttää teille täällä kanavalla tai mikä on erityisesti minulle tärkeää kuivarakentamisen alalla. Sillä siitä tässä on kyse kuivarakentamisesta ja sen pitäisi auttaa teitä eteenpäin ja myös minua. Näin syntyi myös yhteys Brado-yritykseen, joka valmistaa tätä seinää, tätä asennusvalmista syvennystä, Slotfixia. Herra Brown näki videoni. Hän on näiden syvennysten kehittäjä. Näytän ne teille myöhemmin tarkemmin ja meillä oli puhelu ja pitkä puhelu ja siinä kävi ilmi, että hän kehitti nämä osat omasta tarpeestaan työmaalla. Minusta se oli todella mielenkiintoista, koska se osoittaa millainen polku voi olla. Juuri me käsityöläiset kohtaamme usein tilanteita, joissa saamme tuotteita käsiimme ja ajattelemme, että tämän voisi tehdä näin tai noin. Mutta nyt on oikeasti löytynyt joku, joka on sanonut, okei, en halua enää jotenkin kyhätä tätä kasaan. Minä suunnittelen jotain ja tuon sen markkinoille. Ja mun mielestäni se on todella hieno juttu ja siksi olenkin tutustunut tähän markkinarakoon tarkemmin ja testannut sitä viime viikkoina eri projekteissa, missä sitä voi käyttää. Olen jo kuvannut teille videoita siitä. Lisääkin on vielä tulossa. Ja siksi haluankin nyt esitellä teille tämän markkinaraon sillä ajatuksella, että kirjoittaisitte tuohon alas kommentteihin, mitä mieltä olette näistä markkinaraoista. Käyttötarkoitus, käyttökohteet, parannusehdotukset. Onko se hyvä? Onko se huono? Tarvitaanko kehitystä? Kaiken mitä ajattelette tästä, haluaisin kerätä näihin kommentteihin, sillä siihen on syynsä. Herra Brown pystyy myös vastaamaan suoraan kysymyksiinne täällä kanavalla. Näin teillä on suora yhteys ja voitte täällä kanavalla kehittäjän kanssa mahdollisesti parantaa, muuttaa, saada ideoita, ratkaisuehdotuksia tai parannusehdotuksia tähän seinän syvennykseen. Voitte kirjoittaa tänne videon alle kaiken mahdollisen ja saada suoran yhteyden kehittäjään. Mielestäni tämä on hieno juttu, enkä usko, että monilla muilla kanavilla on tällaista mahdollisuutta. Tämä on idea, joka on kehittynyt vähitellen ajan myötä. Monissa projekti- tai tuotetesteissä minulla oli aina se ongelma, että minullakin oli tietysti parannusehdotuksia, kritiikkiä tai joskus vain kehuja, niinkin voi olla, mutta koskaan ei tavoita niitä ihmisiä, jotka ovat oikeasti kehittäneet nämä asiat. Heitä ei vain saa kiinni. Palaute ei mene perille tai tulee myöhässä. Vastausta ei tule ja sitä miettii, että miksi edes sano mitään.
Ja juuri tämän halusin muuttaa tällä kanavalla ja antaa teille mahdollisuuden osallistua aktiivisesti tämän tuotteen kehittämiseen. Voin kertoa teille, että miten minulla itselläni kävi, kun asensin ensimmäiset syvennykset ja törmäsin ensimmäisiin kohtiin, joissa ajattelin, että ehkä voisimme vielä keskustella asiasta. Silloin pystyin ottamaan suoraan yhteyttä herra Browniin ja sainkin 50 minuutin tai puolen tunnin sisällä, riippuen siitä, miten hänelle sopi, vastauksen, joskus jopa ratkaisuehdotuksia tai ratkaisuideoita, joita sitten kehitettiin eteenpäin. Siihen palaan vielä myöhemmin. Erilaiset seinärakenteet, mihin mä voin asentaa sen. Sain vastaukseni suoraan ja asiaa ei vain kuitattu tyyliin, se nyt vain on näin ja sillä selvä, vaan sain oikeasti heti palautetta siitä, mitä voi tehdä ja se miellytti minua todella paljon. Siksi mielestäni meidän pitäisi hyödyntää tätä mahdollisuutta täällä kanavalla ja kehittää tällaisia asioita aktiivisesti yhdessä herra Brownin kanssa. Sanon nyt, että tämä on vaan symbolista ehkä monille muillekin kehittäjille, mutta tämä suora yhteys meihin käyttäjiin, meihin ammattilaisiin, meihin tee se itse rakentajiin, uskon, että se helpottaisi tätä alustaa merkittävästi. Ja siksi näytän teille nyt ensimmäiset asennukset, koeasennukset täällä verstaalla. Koska halusin vain näyttää teille, olen rakentanut tähän tällaisen malliseinän ja asennamme nyt ensimmäisen syvennyksen suoraan paikoilleen. Eli ensin haluan näyttää teille, millaisia mahdollisuuksia meillä ylipäätään on. Tässä klassinen kyllä, saippuahylly, shampootila, jota käytetään usein suihkutilassa myös tässä koossa. 30 x 30 sovitettu laattoihin 30 x 30 sisämitoiltaan ja 10 senttimetriä asennussyvyyttä. Näytän sen vielä uudestaan. 10 senttimetriä ja 30 x 30. Materiaali kyllä on tällaista kovavaahtoa. En nyt sano nimeä. Se on kovavaahtoa, jossa on pinnoite, yleisesti tunnettu ja usein käytetty kylpyhuoneissa. Materiaalin paksuus on 12,5 mm, sopii standardikipsilevyihin. Näitä on saatavilla 30 x 30 kokoisina. Näitä on kuitenkin myös 30 x 60 kokoisina. Jos haluaa hieman isomman, voi valita tämän vaihtoehdon. Nämä ovat myös yleisimmät laattakoot. Mukana tulee myös lisähylly, jonka korkeuden voin säätää yksilöllisesti. Se on mun mielestäni aika mielenkiintoista, koska minullakin on sekä isoja että pieniä shampoo-pulloja. Jos perhe on vähän isompi, on todella kätevää, jos seinäsyvennys on suurempi. Tietenkin voin myös asentaa sen vaakasuoraan. Niin, ehkä minulla on silloin vielä enemmän tilaa. Se riippuu aina vähän myös siitä, että miltä laattakuvio näyttää ja kuinka paljon tilaa suihkussa on. Tämä lisähylly on kyllä todella kätevä. En tiedä, vaakasuoraan en ole vielä asentanut sitä erottimella. Se olisi myös mahdollista, mutta itse en tässä tapauksessa tekisi niin. Voisin myös harkita pidemmän kaistaleen asentamista tähän vaakasuoraan. Jos joku haluaa sellaisen, voi sen hyvin tehdä itsekin jostain materiaalista, jonka hankkii rautakaupasta ja liimata sen sitten tänne sisään asennusliimalla. Suurin etu verrattuna niihin seinäsyvennyksiin, joita olen tähän asti näyttänyt teille kanavalla ja jotka olivat kipsilevystä, on vedeneristys. En ollut aiemmin edes tajunnut, mitä se oikeastaan tarkoittaa laatoittajalle, kun hänen täytyy jälkikäteen vielä tiivistää minun kipsilevysyvennykseni. Ja tässä on näiden syvennysten suuri etu. Ne ovat jo valmiiksi tiivistettyjä. Kaikki kulmat on saumattu vesitiiviiksi. Itse materiaali on jo vesitiivistä ja juuri se tuo valtavan ajansäästön verrattuna kipsilevysyvennykseen. Totta kai voin tehdä tämän laatikon kipsilevystä, ei kysymystäkään, kaikki on mahdollista,
Mutta varsinainen ajansäästö syntyy oikeastaan vasta pinnoituksen yhteydessä, eli laatoittajalle, kun hänen ei tarvitse tehdä tätä tiivistystyötä. En ollut lainkaan tajunnut, että kai tämä on asia, joka täytyy ottaa huomioon. Mä haluan myös näyttää teille mukana tulevan asennusohjeen, jossa kerrotaan, miten kokoaminen tapahtuu, ja ohjeet ovat saatavilla useilla eri kielillä. Se on todella hyvin harkittu, ja sitä on varmasti laajennettu ajan myötä. Mitä muuta meillä on kolmantena? Meillä on sama tuote kapeammassa koossa, kuten näytän vielä myös hyllylevyllä ja 60 sentin koossa. Vertailun vuoksi vapaa-leveys on 13,8 ilman etulevyä, eli kun etulevyä ei ole asennettu, mitta on juuri tämä. Mihin tämä mitta sitten on tarkoitettu? Tähänkin on olemassa välitaso, joka tarkoittaa hyllyä tai tasoa, ja se on suunniteltu esimerkiksi WC-paperitelineelle, jotta teline mahtuu hyvin paikalleen ja käyttö on helppoa. Näin varmistetaan, että tila on riittävä ja käytännöllinen arjen tarpeisiin. Sen voin laittaa tänne sisälle. Voin laittaa hyllyni väliin ja tänne alas voin myös asettaa WC-harjan. Ja mun mielestäni tämä oli myös erittäin mielenkiintoinen ja kekseliäs ratkaisu ja minun piti tietysti heti vähän testata sitä ihan vain uteliaisuudesta. Mutta siitä lisää myöhemmin ja nyt ensin vain lyhyt esittely tuotteista. Tässä vielä poikkileikkaus tästä WC-nisasta, tässä WC-paperitelineet. Näitä syvennyksiä voi ennen kaikkea ja erityisesti myös säätää eri kokoihin tarvittaessa. Materiaalia voi leikata helposti esimerkiksi mattoveitsellä ja liimata sitten asennusliimalla takaisin yhteen. Ja näin voin tietysti säätää koon paikan päällä juuri sellaiseksi kuin tarvitsen. Setti toimitetaan siistissä pakkauksessa ja mukana tulee asennustarvikkeet syvennyksen asentamiseen. Jos haluaa koko kokonaisuuden valaistuna, voi lisäksi tilata LED-valaistuksen. Näytän sen nopeasti. Tältä se näyttää. Sopii kosteisiin tiloihin IP68 joustava LED-nauha, joka asennetaan tähän kiskoon ja varustetaan sitten suojakannella, mutta siitä teemme vielä erillisen videon. Koko järjestelmä toimii myös muuntajalla. Tämäkin sisältyy tietenkin toimitukseen kaikki ne tarvittavine asennustarvikkeineen. Siitä teen teille vielä erillisen videon myöhemmin. Olen nyt valmistanut tähän malliseinän. Vakioprofiilit, joita käytän, ovat 75 millisiä. Olen asentanut ne myös tähän seinään. Kuitenkin, jos asennussyvyys on 10 senttimetriä, mä en tietenkään voi käyttää 75 millisiä profiileja. Vaikka päällä olisi 2 kerrosta kipsilevyä, ei 75 millisen profiilin käyttö tällaisessa tapauksessa onnistu. Eli minun pitäisi käyttää vähintään 100 mm profiilia, jotta voisin ylipäätään asentaa tämän syvennyksen tavalliseen rankaseinään. Asennusseinään, joka koostuu 2 kuoresta, saan tämän syvennyksen varmasti mahtumaan, tai suihkuseinään tai polvekkeeseen voin asentaa tämän syvennyksen erinomaisesti. Tässä nyt malliseinänä nämä 75 milliset profiilit. Uskon, että ei tämä vaikuta asennukseen mitenkään negatiivisesti. Voisin osoittaa syvennykselle sopivan paikan jo heti rankaseinän valmistusvaiheessa ja asettaa profiilit juuri täsmälleen niin kuin tarvitsen, helposti ja vaivattomasti. Useimmiten näin ei kuitenkaan ole, vaan seinät ovat jo valmiit ja kun laatoittaja tulee, minun täytyy määrittää korkeus kunnolla vasta yhdessä hänen kanssaan, jos seinä laatoitetaan. Voi myös olla, että päällystän sen jollain muulla tavalla, esimerkiksi rappaamalla tai tasoittamalla. Kaikki tämä on mahdollista. Alusta soveltuu siihen erinomaisesti. Kipsilevystä tehdyssä syvennyksessä tasoitustyö olisi tietysti huomattavasti helpompaa, sillä tässä minun täytyy tasoittaa myös taustapuoli ja sivut. Kyllä, se on jo hieman työläämpää, mutta koristeellisena elementtinä mä voin käyttää sitä mainiosti myös tapetoidussa tai maalatussa seinässä. Sitä varten minun täytyy vain tasoittaa se. Oletetaan nyt yksinkertaisesti, että seinäni on jo valmis.
Otan tämän tukirakenteen vain pois ja levytän tämän seinän 2 kerroksella kipsilevyä. Paksuus 12,5 mm. 1, ehkä 3. Ja ruuvaan sen sitten kiinni. Tietenkin mä voin asentaa tämän syvennyksen myös yksinkertaisesti levytettyyn seinään. Tästä tulee todennäköisesti vielä erillinen video. Tässä mä haluan kuitenkin näyttää teille asennuksen tavalliseen väliseinään. Ja minulla tavallinen väliseinä on aina toiselta puolelta 2 kipsilevykerroksella levytetty. Nyt kiinnitän tämän vain 4 pienellä ruuvilla, ihan vain ettei se putoa päälle. Miten tällainen syvennys sitten asennetaan? Minulla on nyt tässä se onni, ettei takana ole pystytolppaa. Joskus täytyykin olla vähän onnea. Totta kai voi olla, että laatoittaja tai rakennuttaja haluaa syvennyksen sellaiseen kohtaan, jossa seinässä on pystyranka. Silloin minun täytyy tietysti leikata se pystyranka pois myös jälkikäteen, kun leikkaan kipsilevyjä. Mutta koska meillä on nyt onnea, ei siellä ole pystytolppaa. Jos tulee tilanne, että asennan tällaisen kohtaan, jossa on pystyranka, mä kuvaan sen teille vielä erikseen. Syvennyksen sijoittelussa tärkeää on laatoituksen kuviointi. Minulle se olisi tärkeää kyllä. Kun kyseessä on laattasyvennys tai esimerkiksi 30 × 30 senttinen shampoo-lokero, haluaisin kyllä, että se sopii tarkalleen laattojen kanssa yhteen. Laatoittaja määrittää yleensä ensin korkeudet ennen kuin aloittaa laatoituksen. Jos minulla on tasolattiasuihku, täytyy koko homma mitata eri tavalla kuin jos tässä olisi suihkuallas, eikö niin? Silloin sen täytyy tietysti mennä hieman syvemmälle lattiaan. Siksi en voi määrittää syvennyksen sijaintia täysin tarkasti etukäteen. On tärkeää, että omistaja ja laatoittaja sopivat tästä yhdessä. Hän asettaa yleensä muutaman laatan lattialle, laittaa niitä vierekkäin ja mittaa sitten, mihin korkeuksiin hän suurin piirtein päätyy. Näin olen itse havainnut. Voitte toki korjata minua, jos asia ei ole näin. Sen jälkeen korkeus määritellään tarkasti. Ja totta kai minullakin on tässä vähän pelivaraa, se on selvää. Kuten olen jo puhunut puhelimessa herra Brownin kanssa, hän korjaa minua kyllä, jos asia ei ole näin, aikoo teettää sen hieman suurempana, jotta minulla olisi laatoittaessa esimerkiksi 30 × 60 tai 30 × 30 sentin laatoilla hieman pelivaraa, enkä joudu määrittämään sijaintia täysin millimetrin tarkkuudella. Nyt joudun järjestelysyistä pitämään pienen tauon. Nyt minun nappimikrofoni ei enää toimi. Yritän nyt käyttää sisäistä mikrofonia ja toivon, että kuulette minua ihan hyvin. Miten etenemme nyt seinäsyvennyksen asennuksessa? Ensin tietenkin selvitetään sijainti. Senhän olemme nyt jo tehneet aiemmin, joten se on kunnossa. Kun tiedän tarkalleen oman paikkani, asetan tämän syvennyksen ylösalaisin seinälle ja huolellisesti kohdistan sen oikeaan kohtaan. Mahdollisimman suoraan. Ja merkitse ulkoreuna varovasti ja huolellisesti. Kaikille 4 sivulle. Siihen sen on tarkoitus tulla. Nyt minun täytyy leikata ylinkerros pois tätä laippaa varten. Miten teen sen parhaiten? Jokaisella on omat menetelmänsä. Itse käytän mielelläni tätä pientä värähtelevää multimasteria tai sitten tätä pientä käsipyörösahaa. En tarvitse sitä kovin usein, mutta erityisesti kipsilevyhommissa, joissa kyse on vain 12,5 mm kipsistä tai myös 25 mm massiivilevyistä, se riittää mainiosti. Olen jo säätänyt sen valmiiksi. Mittaan 12,5 mm, jotta leikkaa mahdollisimman vähän myös alempaan kerrokseen. Näin varmistetaan tarkkuus ja siisteys.
Näin voin vielä vähän siirrellä sitä edestakaisin ja kohdistaa uudelleen. Ja nyt meidän täytyy työstää itsemme toisen kerroksen läpi vähentämällä tämä mitta siitä. Se on ympäriinsä 37. Merkitsemme sen nyt ja sitten tämän voi myös leikata pois. Jotta minun ei tarvitsisi mitata tätä kaikkea, otin vain suikaleen oikean levyisenä. Leikkasin sen sopivaksi ja merkitsen tämän avulla minun otteitani. Ja nyt mä voin leikata toisen kerroksen hienosti pois. Tämän voin hyvin tehdä myös Multimasterilla. Kissan luukku. Käyn tässä vielä mielelläni reunat läpi. Se ei olisi välttämätöntä, mutta silmä lepää myös sillä. Käydään nopeasti läpi seinäsyvennyksen kiinnitys, kun se on näin paikallaan. On tarkoitus, että takaa tämä syvennys ruuvataan kiinni kattolautaan. Näytän teille tämän toiselta puolelta. Näin tämä Captionier-laiva pitäisi myydä. Nyt pieni vinkkini, jos haluan käyttää tässä erillistä valaistusta. Ja koska se asennetaan ylhäältä ja siihen täytyy mahdollisesti tuoda syöttöjohtoja tai muuta vastaavaa, en tässä kohtaa kiinnittäisi rimaa ylös, vaan ennemmin sivulle. Näin yläosa jää aina vapaaksi mahdolliselle myöhemmälle valaistukselle. Laitan kattolaudan taakse kiinni. Voisin käyttää siihen myös jotain muuta. Voisin käyttää metalliprofiilia. Sekään ei olisi ongelma. Tämä on vain malliseinä. Miten te kiinnitätte sen paikan päällä, riippuu tietenkin teidän käyttämistänne materiaaleista. Tämä on nyt vain tässä. Jatkoa varten. Toisellekin puolelle laitetaan vielä yksi. Siksi teen tämän nyt näin. Nyt käytän näitä laattakantaisia ruuveja. Ja voi nyt ihan normaalisti ruuvata tämän tähän. Menisin jopa tähän nurkkaan. Näin laattakanta painautuu vielä hieman syvemmälle materiaaliin. Ja liitosleikkauskohta kiinnitetään lisäksi. Yhden asian unohdin vielä. Ennen sitä minun pitäisi tässä kohdassa koko juttu lisäksi tiivistää asennusliimalla. Se lisää vakautta ja tiiviyttä, tietenkin. Mutta koska tämä on vain malliseinä, kiinnitän sen nyt ilman asennusliimaa takaisin. Seinän syvennys on nyt oikeastaan valmis laatoittajaa varten. Sisäosan tiivistys on jo valmis, mikä ei tietenkään olisi tilanne kipsilevysyvennyksessäni. Tämä on todella tehokas ratkaisu, jolla koko prosessia voi nopeuttaa. Tämä ei tietenkään ole yksityisasiakkaalle, joka rakentaa syvennyksen vain kerran, todennäköisesti yhtä merkityksellistä kuin ammattilaiselle, joka asentaa näitä satoja vuodessa. Ja samalla hoitaa laatoitustyöt, kuten monet kuivarakentajatkin tekevät. Minä en muuten tee niin. Hänelle tämä on tietysti jo etu. Suuremmissa projekteissa on järkevää, jos olen jo valmiiksi tiivistänyt tämän osan. Siinä kaikki siitä. Tämän voi tietysti myös yksinkertaisesti viimeistellä tasoitteella. Tässä tapauksessa laittaisin tähän vielä verkon päälle. Näytän toki senkin vielä. Tässä tapauksessa
Suosittelen tätä Gitex-nauhaa. Totta kai pöly täytyy ensin poistaa. Myös tässä kohtaa nämä saumat kannattaa aina ensin hieman kostuttaa vedellä, sivellä ja sitten kiinnittää Gitex-nauha. Tää lisää lopuksi rakenteen vakautta. Sitä ei tarvitse leikata mattoveitsellä, vaan voi käyttää myös lastaa ja painaa lastalla. Nauha voi myös repäistä, vaikka se ei siltä näyttäisikään. Mutta veitsellä se onnistuu tietysti myös. Ja nyt voisin, jos haluaisin, yksinkertaisesti rapata tai tasoittaa tämän syvennyksen. Voin asentaa tänne kulmalistat, muotoilla kauniit terävät reunat ja olen valmis. Tätä voi käyttää monipuolisesti. Voisin nyt myös, jos mä haluaisin, laittaa tähän syvennykseen vielä lisäosia alapuolelle. Yksi hyllyhän kuuluu jo tähän ison syvennykseen. Sen ei ehkä tarvitse olla niin paksu, jos haluan laittaa tänne vain pieniä tavaroita. Niin, koskaan ei tiedä, mitä toivotaan. Ja siksi olen tässä suhteessa tietysti hyvin joustava. Tässä vielä valaistus, jonka voin halutessani tilata lisävarusteena. Minusta se on aina todella kaunis. Tällä epäsuoralla valaistuksella voin tuoda sen mukaan. Tai jos haluan vain tasoittaa sen, se asennetaan ylhäältä. Näytän sen vielä erillisissä videoissa. Palaamme siihen tarkemmin. Läpi. Näytän teille myös syvennyksen takaa. Tältä se näyttää. Tässä näkee myös hyvin, että 75 mm profiili ei riittäisi tällaiseen seinäsyvennykseen. Ja nyt minulla on tässä tilaa ja valaistukseni täytyy myös vielä asentaa. Totta kai kun asennetaan olemassa olevaan seinään, täytyy aina varoa, ettei vahingossa vahingoita mahdollisia kaapeleita, mikä on täysin mahdollista. Siirrytään vielä nopeasti tämän syvennyksen hintaan. Luulen, että sekin on aika mielenkiintoista. Nyt kun teen sen kipsilevystä, jolloin materiaali on todennäköisesti jo valmiina paikan päällä, eikä se tietenkään maksa paljon. Ainoastaan aikaa täytyy silloin käyttää. Mutta jos minun täytyy myöhemmin tiivistää tämä kipsilevyhylly ja maksaa siitä laatoittajalle, niin tilanne näyttääkin todennäköisesti aivan erilaiselta. Tämä täytyy tietysti jokaisen itse harkita. Onko siinä järkeä vai ei? Järkeä. Käsittääkseni nämä kulmat täytyy kipsilevyissä kaikki tiivistää erityisesti. Materiaalit aika. Jos mä lasken kaiken yhteen ja joutuisin maksamaan laatoittajallekin siitä, en tiedä olisinko oikeasti yhtään edullisempi kuin nyt tässä tämän valmiin rusettisolmion kanssa. Mutta voitte mielellään kirjoittaa kommentteihin omia ajatuksianne myös hinnasta. Mielestäni on aina mielenkiintoista vertailla näitä asioita keskenään. Miten yksityisasiakas näkee tämän, jos hän rakentaa sen itse? Entä miltä se näyttää yksityisasiakkaan näkökulmasta, jos hänen täytyy maksaa ammattilaisille tästä työstä? Sekin on ihan hyvä näkökulma. Miten minä näkisin tämän tilaajana? Tilaisinko valmiin seinäsyvennyksen ja ottaisin sitten myöhemmin laatoittajan? Antaisinko vain laatoittaa sen päälle? Tämä pitäisi kyllä laskea tarkemmin. Olisi varmasti mielenkiintoista kuulla, mitä mieltä te olette tästä. Kirjoittakaa siitä myös kommentteihin alas. Se olisi varmasti myös herra Brownille hyvin mielenkiintoista.